Terve. Terve. Testailet sitten uutta kameraa. Mä en tiedä, kun tää on vähän himmeä tää kuva. Pitääks tää viedä pois? Siinä mun tollanen punainen valo näkyy tänne näin. Sulla on kuvaus päällä. Hän voi salaa kuvata ollenkaan. Siinä on tommonen helvetin punainen loikku. Kääntyyks tää tälleen? Kääntyy. Tyylikkään vehkeen sitten hommasit. Mikä tää V-nappula on? En mä osaa käyttää tällaista vehkeä. Tässä pystyy muuten kameran aikana... Asetuksia laittaa. Image quality. Ei pysty tota... Sitten tässä on joku langattomuusjuttu. Aha, no helvetti. USB Connect Setting. Ei ole muuten suomen kieltä, mutta ei me nyt varmaan sitä tarvita. Ei kai, silloin toki sen verran taipu. Kameran mikki, edit. Tässä on joku editorikin tässä ehkä, mutta eiköhän nää. Toivottavasti siinä olisi hyvä ääni. Niin, sitä mäkin toivon, että tässä olisi niinku sellainen hyvä ääni. Kuvanlaatu siinä todennäköisesti on hyvä, kun se on Sony 4K, mutta toivottavasti ääni olisi hyvä. Koitetaan zoomata sua. Mut tässä on... Tää ei ehkä kuvaa kuitenkaan niinku... Valaistus tässä on pikkasen huono, kunhan tuolla on kellertävää toimikaa. Ei, kun mä mietin, että tää on... Täältä varmaan joku asetus löytyy. Niin joo, ja niille se sitten näyttää, kun sen ottaa ulos sieltä kulmista. Pitäisköhän sitä nyt sitten testata? Mikä se on? Näytäs, niin sillä saa valoa. Laitas valoa vähän se. Putkari esittelee tässä kiinalaista. Muuttuuko se valaisuus nyt siinä kamerassa niin kuin minkälaista? Joo, muuttu. Tässä ei ole kennon herkkyys ehkä tässä. Tuo on meidän helvetin himmeä justiinsa noin satana kattovalot. Mutta tällä kun on tällä valaistus, niin se on taas sitten... Niin kuin, tässä on aika ärhäkkä zoomi. Mitenköhän lähelle mä pystyn zoomaamaan? En pääse lähemmästä. Tässä on varmaan kaikki digitaalit zoomit sun, mutta ne pitää asetella erikseen päälle ja... Ainahan se voi palata, jos se ei kelpuuta. Joo, mutta kyllä mä luulen, että tää on se mun kamera. Ei nyt ole se äänipolitiikka on hyvä siinä, niin sittenhän se on. Zoomi tässä on aika lyhyt. Joo. Kun putkaria nyt zoomataan tässä, niin... No näin. Mutta... Aivan äkkiä himmeemmälle, ettei lopu akut tuota noin. Mutta oikeestihan tää vaikuttaa ihan hyvältä. Nyt jos vaan ääni on hyvä, niin sillä mennään. Nyt kun mennään putkarin koneelle katsomaan, että pyöriikö tämä edes. Mitä veikkaat? Kyllä tämä pyörii. Kyllä kai se 4 vuotta vanha koneella pitäisi pyöriä. Kyllä se pyörii. Sulla on kuitenkin muistia siellä ja toi ei ole mikään sellainen... Onhan se kyllä AMD, jos tämä ei ole AMD yhteen sopiva. Sitä, mitä sä meidät? Ja Intel miehet helvettiin. Niinpä.